niin, tervetuloa vaan kaikki taas tänne Jallu ja Vellun remonttituokion pariin. Mun nimeni on Vellu. Morjes. Mun nimi on Jallu. Tänään meillä olisi tarkoitus näyttää ja valmistaa tämmöisiä ikääntymiseen liittyviä apuvälineitä, ja sitten meillä on tuossa ohjelman loppupuoliskolla niin sanottu näin nuuhovat kodin tulisijat -osio, jossa sitten näytetään, että miten kuka tahansa siellä kotona voi siististi ja turvallisesti nuohota vaikka tuommoisen leivinuunin. Joo, ja sitten lopuksi näytetään, että miten se tulisija oikeaoppisesti sytytetään, kun se on nuohottu. Kyllä. Mutta aloitellaan ensin näillä apuvälineasioilla. Tiedätkös, Jallu, mitä se meinaa, kun miehellä vanhemmiten toi alapaine on vähän matalalla? Jaa. Liittyykö se jotenkin tuohon verenpaineeseen vai? Ei, katos, kun se tarkoittaa sitä, kun tuppaa kustessa noi kengät kastu. Ei lennä kusi kaarella enää sillä niin kuin siihen aikaan, kun mekin kilpaa kustiin siihen liiterin seinään. Joo. Jallu se lasetteli ränniin saakka joka kerta niin, että lorinaa kävi. Kyllä, mutta näytäkös... Joo, pienestä vehkeestä tulee yleensä kovalla paineella, siihen se perustuu. Kyllä nykyään vallan on toinen malli. Jaa, onkos kovastikin vehkeet kasvanut vai? Ei, mutta sitä matalapainetta vaan tuppaa olleen. Niin. Kyllä, mutta esittelekös hiukan, Jallu, että minkälainen apuväline me on tässä jo etukäteen vähän valmisteltu? Joo, eli me ollaan tehty tämmönen niin sanottu kusikurotin. Eli näin perheohjelman kyseen ollessa, niin vois puhua vaikka virtsan viskaajasta. Joo, eli tähän on tämmösen lankuun pätkään tommonen akseli pistetty ja siihen on akseloituna sitten tommonen puusta tehty kouru. Näytätkö sä vähän, kuinka se toimis? Joo. Mä voin esitellä, eli tämähän on toiminta hyvin yksinkertainen. Otetaanpa vaikka semmonen esimerkki, että mieshenkilö on lähdössä tansseihin iltasella kiiltonahkakengät jalassaan autolla, ja siinä matkan aikana sitten hänet yllättää valtava virtsaamisen tarve, niin ei muuta kuin auto toppiin ja kaivetaan peräluukusta tämä käänteen tekevä virtsan viskaaja ja mennään siihen penkalle ja käännetään tämä kouru näin ikään kuin toiminta-asentoon, kaivetaan heppi housuista ja asetetaan se tuohon listalle ja otetaan tukeva ote kahvasta, suunnataan katse horisonttiin ja annetaan rakon tyhjentyä kauas omista kengistä. Joo, ja lisävarusteena siihen on saatavana sitten semmonen kaninkarvasta tehty huppu ton kourun päälle, niin ei talvella palellu noi pelit. Joo. Pitäisikö meidän testata tätä ihan käytännössä, kun nyt tässä ollaan? Ainoa, että mulla vaan ei oo hiukkaakaan hätä. Kuinkas sulla? No mulla on vähän pirullinen kusihätä. Mä vartosinkin, etteikö me sitä testata ollenkaan. Otatko sä ton ämpäri tuolta? No mä otan. Otappas tosta, niin mä annan tän ämpärin täältä ja eiköhän nosteta vähän pakkia tohon eteen näkösuojaksi, ettei arat paikat näy. Joo, koitetaan tästä. No nyt rupes kumminkin vähän jännittää, kun väkkeekin on tossa niin paljon. Ei meinaa ruveta tulleen. Jaa, tarttisko mun sokerinpallolla koittaa houkutella vai laulasinko mä jonkun näpsän laulun? Kato! Heti rupes tulleen, kun uhkasin ruveta laulaa. No niin, kyllä hienosti ämpäri soi. Hiukan vaan eturauhas vaivaa, taitaa sullakin. Näkyy olevan juu. Morjesta pojat! Morjes Mä vaan! tulin poikkeen, kun mä tiesin, että te ootte täällä. Mutta mitä ihmeen lorinoita täältä oikein kuuluu? Onks joku vesijohto poikki? Ei kun noita kuseiko vesivehkeitä Vellun kanssa tuossa vähän testailtiin. Ai, kato, onpas komea ämpäri. Mä tarttisin tämmösen pihasaunalle löylyvesiastiaksi. Saisinks mä tää? No, mä kyllä melkein sanoisin kuule, että tästä ämpäristä saattaa tulla hiukan liian väkevät löylyt, mutta jos me tuodaan ton Jallun kanssa sitten sulle ihan semmonen oikee löylykiulu, kun tullaan teille kylään, jos vaan meinaan kutsut ensin. Joo, niin on kyllä parree. Mitä sun tänne toi? No,
mä tulin kysyä, että voisitteko te korjata tämän mun haravan, kun mä sain tämän viime syksynä rikki, kun mä haravoin vähän ehkä liian lujaa. Voisitteko te korjata sitä? No joo, kuule, kyllähän tämmönen korjataan ihan käden käänteessä. Olisiko tällä kiire? Ei sillä mikään kiire ole. Ensi keväänä mä sitä vasta tarvitse. Mutta mä pojat ainakin tästä sitten lähtee taas menoihin, niin jatkakaa te, mitä olitte jatkamassa. Joo, me tuodaan se sitten, kun tullaan teille saunaan meinaan, jos kutsutaan. No mä pidän mielessä. No. Jees, mä menen. Moikka! No, Moikka! Joo, kuule, korjataan tää tästä ihan heti. Ei tässä on muuta kuin tää varsi on tehnyt pesäeron tästä haravasta. Mä laitan tosta yhden ruvin kiinni, niin tää on kuule kunnossa taas ja päästään jatkaan omia hommia. Joo, se onkin hyvä. Päästään sitten Jossun kanssa siitä palkkaa saunaa. Mä pesen meinaan Semplikan sellään sitten ja varpaan väliin. No saat pestä, mutta mennäänpäs nyt eteenpäin tämä. Joo, laiteesittely jäi vähän kesken. Joo. Elikkä tässä olisi sitten oiva lahjaidea, vaikkapa 60 lahjaksi taikka vaikka isänpäivänä veisi sitten isäukolle, jos sattuu sitä matalapainetta olemaan. Joo, mutta tasa-arvon nimissä pitäähän meillä olla myös apuväline hameväen edustajille. Kyllä vaan, mutta onko varttuneemmalle naisväelle tuttu ilmiö, että käydessänne talvella kyykkypissalla siellä puhtaalla hangella, niin lumeen jääkin pyöreän pienen reijän sijasta roiskeita 0,5 neliön alueelle? Joo, on niin kuin olisi luudalla lakastu. Kyllä. Tähän kyseiseen ongelmaan meillä on nyt ratkaisu. Näytätkö, Jallu, vähän, että mikä? Joo, eli tämmönen muotoon valettu muoviosa ja tää pistetään jalkaan niinku housut ikkään ja tuolla letkulla sitten saa suunnata, mutta näytä sä välillä kuinka se toimii. No mäpäs vuorostani näytän tän kohdan sitten, eli taitaa olla nyt ihan oikein päin menossa. Tosta, eli tosiaan laitetaan jalkaan ikään kuin housut ja nostetaan nämä henkselit tästä sitten olkapäille ja asetellaan tuo uppi tuosta tuohon makeaan paikkaan ja säädetään kireys siten, että se ei sitten vuode. Otetaan letkusta kiinni ja tällä voi sitten suunnata sen suihkun ihan minne haluaa ja homma hoituu niin kuin rasvattu. Harmi, kun se Jossu ehti lähtee. Se sitä olisi voinut kyllä kokeillakin. Juu, vaikka mä kyllä luulen, että se ei tätä vielä tarvitse 20 vuoteen. Joo, me tosiaan aletaan näitä markkinoida ja näitähän voi ihan netistä sitten tilailla jatkossa, kunhan saadaan vaan ton Jallun kanssa ensin sarjatuotanto pyörimään. Joo, me lähdetään ensi viikolla Viroon kaupittelee näitä, jos siellä vaikka aukeis vähän noita myyntikanavia. Kyllä. Mutta olisiko tässä kohtaa sitten aika siirtyä tuohon näin nuuhoan kodin tulisijat osion pariin? Joo, ja tän nuohoamisenhan voi suorittaa ihan itse, jos sattuu mustalla reijällä härääminen kiinnostaa. Kyllä. Eli monille miehille on varmaan tuttu ilmiö, tilanne, että saattaa olla vähän arveluttavaa jättää se vaimo yksin kotiin, kun tietää, että nuohooja on tulossa käymään ja haluaa varmaan kahvia ja kenties jotain muutakin. Näiltä kiusallisilta tilanteilta voidaan välttyä, kun suoritetaan tämä nuohous ihan omatoimisesti. Näytätkö siellä vähän, että mitä me siinä sitten tarvitaan? Joo, eli mä voin tässä esitellä. Tarvitaan tämmönen pitkävartinen teräsharja ja tämmönen kola. Sitten pieni astia tuonne tuhkaluukun alle, mihinkä tuhkat saadaan vettä ja tietysti tuhkaämpäri. Joo, mäpäs muuten siirrän vähän kusiämpäriä tossa, ettei työn tuoksinassa sitä sitten kaadeta. Joo, ja mä siirrän ton pakin tosta kans. Ai saatana! Älä nyt sotke poikki sitä Jossu haravaa, kun mä sen vasta korjasin. Tarttiko se tohon keskelle lattiaa? No tonne pesäänkö se olisi pitänyt työntää? No, mennääs eteenpäin. Eli me on sen verran tossa nuohousta jo valmisteltukin Jallun kanssa, että käytiin tuolla katolla tuossa päivällä ja semmoisella pitkävartisella
pitkävartisella harjalla sitten rassailtiin se hormi puhtaaksi ja nythän sieltä on sitten noki valunut tänne tulipesään ja tuonne hormin alaosiin, josta se sitten voidaan poistaa. Näytätkös, Jallu, että mitenkä se homma hoituu? Joo. Elikkä täältä hellin alaosasta poistetaan tämmöiset luukut ja sitten vaan rassataan tällä harjalla sieltä vähän reikää tollaan ja sitten vedetään kolalla tuohon astiaan. Noin, ja samalla lailla sitten toimitaan ton pesän kanssa. Olisiko mä pääsen täältä ylös ensin. Mä vähän rassataan ensin tuolta nuo uunin seinät puhtaaksi ja sitten kun se on valunut sinne pesän pohjalle se noki, niin se voidaan sitten vedetään se tosta sitten tommoseen astiaan. Noin. Noin. Joo. Tää varmaan sitten voi heittää, kun tää on lämmintä, niin tuonne muoviostiin. Siihen muoviämpäriin vaan sitten, ja tämähän on kätevä laittaa sitten ulkona siihen talon nurkalle tämä ämpäri sitten, niin asettuu se kuuma tuhka siinä vähän. Joo. Miltä se pesä nyt näyttää, olisiko se puhdas? Kyllä se ruppeis olla. No niin, eli tietysti sitten tämmöisen onnistuneen nuohouksen päätteeksi on hyvä varmistua siitä, että kaikki on kunnossa ja tehdä sinne vielä tuulet. Näytäkös, Jallu, että mitenkä ne tulet oikeaoppisesti tehdään? Joo, pistetään tosta muutama monen koivuhalko, mitkä haettiin omasta liiteristä, tosta haettiin niitä ja Se on lehteä. tosta sitten vähän sanomalehteä sinne kanssa silputaan noin ja Tässähän kannattaa käyttää aina sitten ihan tuoreinta aamulehteä, kun tuoreet uutiset palaa huomattavasti paremmin. Mitään aikuisvihrelehtiä ei kannata käyttää, koska niissä on niin rasvasia ne jutut, että saattaa sitten aiheutua rasvapalo sinne hormiin jossain kohtaa. joo, puhuu ihan omasta kokemuksesta. Oli siellä kerran meinaan semmonen nokivalkee piipun päässä, kun koitti sallaa polttaa muijalta pari Jallun vuosikertaa pannunpesässä. No, eipäs sitä nyt puhuta. Mutta mitäs sä nyt tolla tavalla sauhuttaa? Onko pelli kiinni? Ei me tähän huomattu silloin pellejä laittaa, kun tää muurattiin, mutta ei tää kyllä värää yhtään. Tee säkin nyt jotain. No, tässä tilanteessa ei ole syytä hätääntyä, sillä kysehän on vain siitä, että hormiin pitää saada vetoaikaa ja sehän me saadaan parhaiten sinne, kun kaadamme piippuun tuolta yläkautta vähän bensiiniä. Siihen riittää ihan tommonen 98 bensa ja määräksi on sopiva tommonen 2 desistä 20 litraan bensaa ja sen jälkeen vasta yritetään sitten sytytystä uudestaan. Mennyt sen pensas kanssa, äläkä sinä höpötä. Hei, laske hitaasti 20, niin mä ehdin tonne katolle kaatamaan, niin sytytä sitten vasta. Joo. 1, 2, 3, 17, 19. No, nyt rupes ainakin bensa haisee jo. Ei muuta kuin tulkaa. Hei, mitä tapahtui? Herää, kuinka sun kävi? Ei, mitä tapahtui? Multa taisi lähtee tai. Mitä sun pääsäs oikein liikkuu? Vette kaadat piipun täyteen bensaa, että koko talo meinaa räjähtää ilmaa. Ja sitten tuut ja heität jumalauta kusta mun niskaan ämpärillisen. No, en mä sitä muistanut enää, mitä siinä oli. Ja sun omaashan se oli, että älä sinä kitisi. Mutta kattos, kyllä rupes veteen. Katos vaan. Kai meitinkin on paree lähteä täältä vetää. Joo, tämähän onkin mukava päättää tämä näin nuohoan kodin tulisijat osio tällä kertaa. Ensi kerralla me toi Jallun kanssa sitten näytetäänkin, että kuinka siellä kotioloissa voi turvallisesti korjata vaikka katkenneen jatkojohdon niin kutsutulla helikopteriliitoksella. Mutta nyt me lähdetään kyllä Jossulle yllätyskylään ja taidetaan lämmäyttää siellä sauna. Joo, otas toi harava ja
bensa mukaan, jos sielläkin sattuu olleen röörit tukossa. No juu, kannu jäi tonne pihalle, mutta otetaan tää harava nyt tästä. Joo. Ei muuta kuin turvallisesti tulen kanssa siellä kotona sitten. Joo. Kiitos, moro moro.